Ja nyt huomataan myöskin se, että jos se olisi mennyt tähän tai tänne, niin molempiin tulee tämä sama kuvi. Aika kaunis idea, joka ei niin helposti tule mieleen, kun katsotaan vielä sitä alkuasemaa. Niin se, että oleellinen juttu on tämä kuningas C1. Toi lähetti joutuu huonompaan ruutuun, mitä se oli alun perin. Ja ekanahan tuli se sotilas eteen. Tämmönen oli Leonid Kuppelin. Tämä muu on tämmöinen vihkonen, missä on hänen tehtäviään. Täällä on jopa 100 kappaletta, joo. Tämä oli tehtävä numero 3. Ja otetaan tuohon vielä sitten, niin taas vielä yksi. Missäs meillä nyt sit onkaan? Se on tuossa. Tehtävä numero 54. Ja 57. Mitään tietysti merkitystä sille ei ole, mutta mikä se numero on. Joo, tää on tämmönen... Tässä myöskin tapahtuu yllättäviä asioita, niin noin tietysti, kuten sanottu, myös pitää varautua yllättäviin siirtoihin. Tämä on G3, joo. Se olisi paitsi, että nyt puuttuu vielä lähetti. Tällainen asema alkea alkaa ja voittaa. Joo, tää on oikein tää asema. Tässä pitää olla aina tarkkana. Hyvin jännältä tuntuu, että tän nyt pystyisi voittamaan. Kun huomaa sen, että tää daamihan voi siirtyä vaikka mihin täällä. Ja jonka jälkeen, jos se pääsee tonne, niin sieltä se voi tehdä monenlaisia juttuja. Ellei tietenkin tätä saada mattiverkkoon, mutta täällä tuntuisi olevan niin kuin ruutuja, että jos se tänne pääsee, niin sehän karkaa. Toki esimerkiksi tohon se ei voi mennä nyt, koska täällä on tämä ratsusakki, joka vie daamin. Ja ekana voisi varmaan ajatella jotain lähettisakkia tosta. Kuningas ei voinut mennä tohon, kuningas tulisi tänne. Jos se nyt laittaa vaikka tohon, niin... Nyt on niin kuin ei oikein keksi, että miten tässä niin kuin matti tehtäisiin tuolla valkoisella ruudulla. Tässä saada jotenkin, tosta pitäisi saada sakki, niin sitten se pitäisi noin. Mutta niin kuin tämä ei tunnu ihan tällä lailla niin kuin toimivan. No, sitten voitaisiin kokeilla jotain muuta. Ja vaan kokeillaan nyt tätä sakkia. Sakki, täällä on ne kaksi ruutua, tohon ei voinut mennä, eli kuninkaan pitää mennä tänne. Näin. No. Nythän tämä niin edistikö tämä meidän asemaa nyt hirveästi, mutta nyt tullaan siihen teoreimaan, että jos se, vaikka se tuntuu epätodennäköiseltä, niin jatketaan vaan tätä linjaa ja katsotaan, että löydetäänkö joku yllättävä siirto, joka kääntää tämän sillä lailla, että no, kyllähän sieltä matti tai voitto saadaan rakennettua. Niin kokeillaan, tuodaan tätä ratsua nyt tänne lähemmäs, kun se kuitenkin saadaan tempolla pakottavasti, eli sakki. No nyt tämä pääsee parempaan ruutuun, mutta se ei vielä karkaa tänne minnekään. Ja yritetään ihmetellä, että miten me mattia saatas ja nyt te yhtenä, mitä voidaan kokeilla tässä, varmaan tulisi aika
hyvinkin mieleen, niin on semmoinen juttu, että mitäs toi suora sakki? Koska jos me yritetään jotain tämmöistä, niin ensinnäkin tuolla daami G8 sakki. Muutenhan toi olisi ihan kivan näköinen, mutta taitaa tämäkin riittää siihen, että ne ei toimi. Mutta kokeillaan nyt vielä tätäkin, että niinku, tämä olisi semmoinen pakottava linja, että mites tänne ei pääse, että se joutuisi tuohon. Se on nyt mustalla ruudulla, mutta tuntuu, että nyt mites me saadaan, ne pitäisi saada lähetti tänne, tekee Mattia, että tuntuu täysin absurdilta, kun tässä aikansa on. Ja mä puhuin siitä, että se daami on turhan vapaa, että siis sillä on hirveästi ruutuja ja että miten se nyt niinku homma hoitus. Niin nyt se tulee se yllättävä siirto. Mustan kukkuhan ei voi siirtyä, silloin solttuilla muutama siirto ja on daamillakin siirtoja, mutta voidaanko tehdä jotain yllättävää, joten jolla me saadaan niin, että toi daami ei, daami on ikään kuin vangittunut. Ja kyllä, siihen on yksi ratkaisu. Ja se on niinkin yllättävä siirto, kun lähetti siirtyy P8. Jaha, sehän on suissa. Se on suissa, mutta sitten tietenkin tulee ratsusakki. Ja tämä putoaa, mutta sieltä menee kuningatar. Eli nyt se daami on saatu NS-pussiin. Sitä ei voi siirtää. Ne on kaikissa ruudussa on suissa. Kuningasta ei voi siirtää. Ja nyt jos tulisi G4, niin kuin sanottu, niin jossain mainitsin, niin nythän tämä lähetti, nythän se tulee täältä aika nätisti. Se tulee G2 ja tekee mati. Okei, ei käy. Daamia ei voinut siirtää, eli ehkä en mennä siihen tarkemmin, mutta siis tämä on niinku vielä parempi. Tai voimme katsoa toikin siitä, mutta siis E6 jos tulisi, niin tässä on lähetti D6. Mikä on tässä nyt idea? Niin tässä on semmoinen idea, että otetaan sakki. No se voi syöttää tuon C5 sovon, mutta täältä tulee tänne, niin ratsu tulee sakkaamaan ja tekee matin. Ja tässä olisi niin kuin, se on se uhka, mikä pitäisi torjua, mutta mitenkä sen torjut sitten, niin se ei ole mahdollista. Että vaikka kuinka näitä daamisiirtoja kattelee, niin ne on kaikki niin kuin huonoja. Jos tämä tulee tänne, niin siinä on, tämä tulee jälleen, mutta nyt jos syö tämän ja ottaa siis tämän ruudun, että se ratsu ei ole täältä tulos tekee mattia, niin siinä on semmoinen pulma, että sitten tämä ratsu meneekin tänne. No C5 voi syöttää, mutta kuningas kuitenkin joutuu tänne. Ja nyt ei saada mattia, mutta meillä on tämä ratsu B6-sakki. Siinä me voitetaan kuningatarja. Se riittää pelivoittoon. Ja tässä olisi tällainen pieni tarjonta näistä lopputehtävistä. Yksi oli suomalaisen Bruno Preiderin ja sitten oli kaksi Leonid Kuppelin tehtävää ja periaatehan pitää olla, että ei makeaa mahan täydeltä, niin tällä kertaa päätetään lähetys täältä Sakki-areenalta tähän. Kiitoksia.